Okei, eli reissumies tässä ja aika ikävällä asialla nyt tällä hetkellä liikkeellä. Eli juttelin Manic Panicerin kanssa tuossa eilen ja tultiin siihen tulokseen, että Coconut Productions ja Kleptomania Alchemisti tavallaan lopettaa toimintansa. Ja syitä on useita. Ensinnäkin Manic Panic lähtee armeijaan tossa muutaman viikon päästä. Ei nähdä puoleen vuoteen toisiamme hirveän paljon. Muutenkin tässä on hieman tullut ammuttua itsemme jalkaan. Elikkä samalla kun tää meidän sarja on kehittynyt ja tullut isommaksi, työn määrä on kasvanut koko ajan. Organisaatio on niin sanotusti kasvanut, meillä on useita ääninäyttelijöitä ollut listoilla. Ja tavallaan se, että kun joutuu ottaa ihmisiin yhteyttä, niin se aina lisää sitä riskiä, että jos jossain on jotain ongelmaa, niin sit alkaa tökkimään täydellisesti se projekti. Ja me on vähän semmoinen fiilinki, että me ei olla tällä hetkellä oikeanlaisia henkilöitä pitää tällaista toimintaa yllä. Minkä ootte nähnytkin, siis että näiden jaksojen kanssa on ollut ongelmaa ja ne on hyvin usein jäänyt usean kuukauden tauolle ja meistä vaan niin ei tunnu reilulta, että me kohdellaan meidän katsojia ja henkilöstöä näin. Myös se, että siis myöskin tää duppien tekeminen tässä on tullut vähän niinku hankalampaa. Eli kun aloitettiin, oli hyvin yksinkertaisia, ehkä vähän jopa hutastuja. Me jatkettiin, parannettiin laatua. Nyt oikeastaan alkaa tuntua siltä, että me ollaan aika paljon saavutettu se, mihin me voidaan päästä. Tavallaan nyt kun käsikirjoittaa, niin siinä tulee koko ajan ongelmia. Vitsit toistuu koko ajan, siellä on samoja hahmoja, samoja tilanteita. Koko aika joudutaan jatkuvuuden ja juonen kanssa pähkäilemään. Ja jotenkin tää tuntuu siltä, että ollaan tämmöisellä säännöllisellä niinku kuukausittaiselle sarjalle on tullut nyt tämmöinen raja. Että sitä materiaalia oikeesti, se materiaali on tavallaan käytetty loppuun. Me ei välttämättä pystytä enää samaan tahtiin ja samalla lailla hankkimaan tästä materiaalista sisältöä niin, että se sarja pystyisi jatkamaan sujuvaan tahtiin. Sen takia niin ja muista syistä me mietitään, että niin me halutaan yhä jatkaa videoiden tekoa, mutta tuntuu, että tässä vaiheessa olisi ehkä järkevämpää yrittää jotain muuta. Tavallaan ottaa se, mitä me ollaan opittu nyt tästä projektista ja käyttää sitä muuhun. Löytää semmonen aihealue, mikä olisi laajempi, missä pystyisi vapaammin tekemään asioita. Se on myös välttämättömyys mun itteni kannalta. Mä oon aika paljon hoitanut itse tätä editointia ja käsikirjoittamista ja mä yritän hakea ammattikorkeeseen opiskelemaan elokuva-alaa ja mä tarvitsen siihen kokemusta kuvaamisesta, livekuvan, oikean kuvan editoimisesta, käsikirjoittamisesta ja sen takia myös tultiin tähän päätökseen. Ja Manic Panicerin kanssa mulla oli kans sitä mieltä, että hän haluaa myös yrittää erilaisia juttuja. Siinä oli oikeastaan ne pääsyyt ja ei siis missään tapauksessa niin ei sano, siis kaikki hetket, kaikki se aika mikä me on käytetty näiden jaksojen kanssa ei kaduta yhtään. Siis meillä on ollut hauskaa, me ollaan saatu aikaiseksi jotain suhteellisen kunnollista, viihdyttävää, me ollaan saatu hienoa palautetta. Me ollaan pahoillamme siitä, että tää nyt läsähti. Mutta tälle ei voi mitään, koska me ollaan aina otettu
näyttää se, että me tehdään tätä huviksemme. Mutta samaan aikaan meillä on vastuu myös teitä faneja kohtaan. Ja mun mielestä se ei ole vaan reilu pitää faneja ja myös sitä tiimiä, joka tätä tekee tavallaan hollilla, epävarmuudessa, tai jatkaa niin, että väkisin väännetään tätä. Et vaikka me tehdään tätä huviksemme ja vaikka tämä on yleensä prioriteettilistalla ajankäytön kannalta aika alhaalla, niin kuitenkin jos me ei voida tehdä tätä niin hyvin kuin me voi mahdollista, jos se on selkeetä, niin sit mun mielestä kannattaa miettiä, että niin muuttaa suunnitelmiaan. Tää voi olla hirveän itsekästä sanoa näin, mutta näin se asia nyt vaan on. Ja ollaan pahoilla. Me ei mitenkään voida kuitenkaan kiittää tarpeeksi teitä, meidän katsojia, jotka on jaksanut tukea ja joiden ansiosta ylipäätänsä ne on ne jaksettu tehdä, kirjoittaa, editoida, näytellä. Se on ollut aivan uskomatonta se tuki ja palaute, mitä teiltä on saatu, ja sen takia tää on hirveän ikävää. Me joudutaan nyt lopettaa tää tällaisiin tunnelmiin. Haluan tämän tehdä selväksi. Me ei missään vaiheessa tai missään nimessä olla kiittämättömiä. Me ei mitenkään ajatella, että mitenkään oteta teitä mitenkään itsestäänselvyytenä.